Tullaan keskialueelle, 2 maalin tekijä, todellinen Schüttekung, Ville Peltonen, Koivu ja paikka ja Peltonen, se gliideri! Ujui. Hyvin. Ei mitään ongelmia. Ei mitään. Kaikki on niinku ok. Mä oon ylpeä jätkistä. Mä tiedän mikä se homma on 95. Nyt ne saa nauttia tästä niin elämästä niin seuraava koko kesä. Ei semmosia pidä miettiä. Tehdään töitä ja mennään eteenpäin. Ja no kyllä se on joukkue joo, kyllä, ehdottomasti se on joukkue. Kasvo erittäin hyvin yhteen. No mennään ihan minne vaan, ihan sama, ei mitään väliä. Päätyyn asti. Pannaan Tampere sekaisin. Hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.